No niin, hyvää lauantai-iltaa kaikille JymTV-katsojille. Nyt on vuorokausi siirretty eteenpäin eilisestä. Alkukilpailu on takana ja finaalissa ollaan onneksi. Ei tossa mitään, aamulla heräiltiin kaikessa rauhassa. Mä itse asiassa nukuin paremmat yöunet kuin en muista moneen kuukauteen. Hyvä niin. Ja aamulla tuossa heräiltiin, söi vähän aamiaista, kevyen aamiaisen siinä ja leputteli jalkoja tunnin pari ja alettiin sitten pikkuhiljaa valmistautua värien laittoon samalla systeemillä kuin aina aikaisemminkin ja väri päälle ja hetki välin leputtelu hotellihuoneessa ja sitten messualueelle 2 vuoden tauon jälkeen niin Fitness Expo. Kyllä pisti vähän jännittää tietysti, kun se Alko messualueen näkyä ja tultiin sinne ja kierreltiin vähän ständejä läpi. Moristeltiin tuttuja ja hienot messut jälleen kerran tuolla. Ja siinä tunnin verran suurin piirtein hämmästeltiin asioita ja siirrettiin sitten itse kisa-alueelle takahuoneeseen sinne. Otettiin oma lossi haltuun sieltä tai alue mihin laitettiin patjat alas ja koivet pitkäksi ja hirveän kauan ei ehtinyt tosissaan olla, niin kuin oli tarkoituskin, että päästäisiin aika pian sitten asiaan ja alettiin sinne, viimeisteltiin värit, alettiin pumppailemaan vähän kisaa varten siinä ja niin, seuraavaksi oltiinkin jonossa valmiina lavalle menoa varten ja pikkasen pisti jännittää niin kuin hyvällä tavalla, että tosissaan 2 vuotta viimeisestä SM-kisasta ja onneksi Lappeenrannan kisa oli tuossa alla, että siinä pahimmatkin kisajännitykset tavallaan karsi siinä. Ja ei muuta kuin portaita ylös ja lavalle ja vertailuja. Siinä muistaakseni 2 vertailussa oli heti perätysten. Ja oli kiva olla lavalla, mutta oli aika vaikeeta olla, koska mulla siis jalat kramppasi tosi pahasti koko ajan, oikeastaan ihan alusta lähtien. Ja silti mä yritin niin kuin esiintyä hyvin, esiintyä sille luonnollisesti ja hymyilläkin. Ja kyllä se nyt hymyilyttiin, koska se oli niin kuin mukavaa, kivaa. Vähintään yhtä kivaa kuin mitä muistot oli 2 vuoden takaa. Mutta totta kai se niin kuin, vähän haittasi se, että koko sen, oliko semmoinen vartti, että oli kaiken kaikkiaan oltu lavalla, niin oli vaikeuksia noiden reisien kanssa. Mutta ei annettu sen häiritä. Ja sitten pari vertailun jälkeen, niin loppuaika meni sitten siellä lineupissa seisten. Ja sitten alas lavalta ja jatkettiin niin kuin viimeistelyä, niin kuin oltiin suunniteltukin ja sitten suunniteltu jatkettavan. Ja oli miellyttävä, erittäin kiva, hyvä fiilis. Ja nyt ei muuta kuin jännitetään sitten vähän tuota huomista, että mitenköhän siellä tulee käymään. Oli kovia kavereita siinä vieressä ja tulee jännät paikat, ei voi muuta sanoa. Esimerkiksi mä oon nyt tähän peittoon hautautunut, että varmaan moni ihmettelee, mutta on siis kylmä. Pirun kylmä täällä meidän hotellihuoneessa ollut koko ajan ja siis jatkuvasti palannut eilisestä lähtien. Niin tää nyt yritetään tehdä olo mukavaksi ja huilailla tää ilta ja huomenna sitten katsotaan miten miehen käy. Moi moi!